hyvät ihmiset, Vapaan vyöhykkeen urheat investigatiiviset journalistit ovat juuri kaartamassa mopollaan Malmille, jossa he ovat syöksyä suoraan shokkikäyttävän, eli valmistautuvat testaamaan Helsingin kaupungin koillisen mielenterveysyksikön. Vapaan vyöhyke koeaja. Uusimuotoiset mielenterveyspalvelut. Helsingin kaupungin koillisen mielenterveysyksikön psykiatrinen avo-osasto P1 sijaitsee mukavalla paikalla Helsingin Malmilla loistavien juna- ja bussiyhteyksien varrella. Myös Malmin lentokentän palvelut ovat käytettävissä. Lentokoneiden iloista pärinää voi kuunnella myös tukevassa puisessa pihakeinossa virvokkeita siemailleen. Tässä psykiatrien työryhmässä oli merkittävänä jäsenenä myöskin edeltäjäni. Sanotaan, että musiikki rauhoittaa villipedonkin. Koeajopäivänä musiikista vastasi naapurisairaala Hyksistä lainattu trio Musiikkipsykiatriki. Bändi lisäsi mukavasti avohoitoyksikön viihtyisyyttä, eikä koepotilaalle tarjottu kuohuviinikään ollut kuin muutaman asteen liian lämmintä, mutta toivottavasti seuraavat potilaat saavat oikean lämpöistä elyseetä. Kuohuviinilasillisen jälkeen onkin aika testata mielenterveysyksikön ylilääkäri Kalevi Nieminen. Tämä on 15-paikkainen psykiatrinen avosekaosasto, jossa hoidetaan sekä siis koillisen terveyskeskuksen alueen asukkaita, sekä miehiä että naisia, joiden psyykkinen ongelma on senlaatuinen, että varsinaisia mielisairaalan olosuhteita ei tarvita. Aamuherätyksen ja aamupalan ja muun tällaisen päivittäisen huollon potilaat saavat suurin piirtein kuin kotonakin, mutta sitten on muistaakseni päiväohjelmassa tuollainen aamukokous, jossa suunnitellaan henkilökunta ja potilaat yhdessä sitten päivän ohjelmaa ja myöskin sitten lähipäivien ohjelmaa, että mikä kullekin olisi hyödyksi ja noin mitä kaikkea siihen hoitoon voisi kuulua. Kuinka kauan on arvioitu niin kuin keskimäärin potilaan viipyvän täällä? Alustava arvio on 2-3 viikkoa, taika lyhyisiin hoitoaikoihin pyritään. Ja siihen, että hoito sitten voisi jatkua tutulla lääkärillä tai hoitajalla siellä mielenterveystoimistossa. Pienen mainoskatkon voisi pitää. Voisin todeta, että psykiatrinen hoito viime vuosina on hyvin paljon muuttunut ja alueen asukkaat voivat varmaan tuntea itsensä tervetulleeksi tälle uudelle osastolle ja niin kuin uskon, että pystyvät hoitohenkilökunnan kanssa keskustelemaan ja saamaan sitä apua, mitä kukin tarvitsee. Tässä on tämä suora käytävä. Tässä on jotain häippää sinun ollut. Tässä on päiväsali, ruokailu, tämän näköistä. Tässä on pyritty, että tämä olisi kodikas, ettei ole sairaalamainen. Joo, eli tässä on aika pehmeän näköinen sohva. Joo, ihan niin kuin kotonakin on sohvat ja sohvapöytätelkku ja tässä on sitten ruokapöydä. Potilaathan itse syö tässä. Joo. He ottaa niin kuin ruoan tuosta, että meillä ei ole tarjottu ruokailua. Et ihan niin kuin kotonakin on, otetaan annokset. Ja tuossa näkyy stereot olevan. Joo.
Ja sitten meillä on 3 hengen potilashuoneita, 4 ja 1 2 hengen ja 1 1 hengen potilashuone. Ja myös potilashuoneiden sisustuksessa on pyritty siihen, että ne olisivat kodinomaisia. Nämä on jopa melkein sävytetty. On, tämä on sävy. Meillä on sisustusarkkitehti Enqvist tässä. Tässä apuna. Mä kuulin, että tässä huoneessa, ei kun tässä talossa on myös ruumishuone alakerrassa. Joo, kyllä se pitää paikkaa. Se on hyvin hiljasta siellä alakerrassa. Testitulos. Helsingin kaupungin koillisen mielenterveysyksikön psykiatrinen avo-osasto P1. Vapaan vyöhykkeen testipotilas kiittää. Viihtyisiä sävysävyn soinnutettuja huoneita. Monipuolisia tilaratkaisuita. Talon kellarissa sijaitseva ruumishuone osoittaa, että tilat on saatu todella monipuoliseen käyttöön. Vapaan vyöhykkeen testipotilas moittii. Videonauhuri on sijoitettu liian matalalle. Huonoselkäisen mielenterveyspotilaan on lähes mahdotonta kurkottaa videota lattiatasosta. Lasinen stereoräkki ei oikein istu sisustukseen, ja sen voisikin tulevaisuudessa korvata ruskeaa jalopuuta olevalla räkillä, joka testipotilaan mielestä sopisi paremmin sisustukseen. Kaiken kaikkiaan testipotilas on tyytyväinen ja lopettaa raporttinsa täältä avo-osastolta siteeraamalla naapuriosaston sairaanhoitajaa. Täällä on niin viihtyisää, että ihan toivoo itsekin olevansa mielenterveysongelmainen. Ja työkaverit, muistakaa lähettää suklaata ja väriliituja.